Olen Johanna, Lapin flikka. Lappi on minulle aina ollut hyvin tärkeä, silloinkin kun asuin isossa kaupungissa. Nyt kun olen asettunut perheeni kanssa tänne, koen halua vaikuttaa ja parantaa tätä kylää, Raumaa ja Rauman seutua. Olen luonteeltani avoin, iloinen, sovitteleva ja tarpeen tullen jämäkkä ja aikaansaava. Valmistun tänä kesänä matkailun restonomiksi, mikä antaa valmiudet olla mukana kestävässä kehityksessä ja alueen vetovoimaisuuden lisäämisessä. Haluan olla mukana löytämässä uusia keinoja, joilla voimme luoda lisää työpaikkoja myös Rauman ympäryskuntiin. Perheiden hyvinvointi on minulle sydämen asia. Huolen tulevasta ei pidä varjostaa lappilaisten perheiden elämää. Meillä on täällä tilaa hengittää, tilaa kasvaa. Kylämme identiteetti on tärkeä osa sitä, keitä me olemme. Haluan, että olemme ylpeitä juuristamme ja luomme vahvaa yhteisöä. Kylämme palveluiden on säilyttävä. On tärkeää, että jokainen kylä voi elää ja kehittyä omilla vahvuuksillaan osana Raumaa. Haluan tehdä töitä sen eteen, että Lapissa ja muualla Rauman seudulla on työtä ja mahdollisuuksia myös tuleville sukupolville. Meillä on täällä paljon mahdollisuuksia. Jos saan luottamuksenne, teen töitä sen eteen, että Lappi kehittyy, mutta on silti koti. Lapin puolesta. Äänestä.